Tänään me testataan klassista Tänään me testataan klassista YouTube-haastetta, nimittäin itse oot klassinen musiikki, kun sä oot... Oi tää on vaikea. Noniin, oota. Mä oon just Limin kanssa nyt. Tänään me testataan klassista suolakurkku-haastetta. Tänään me testataan klassista kurkku plus sokeri haastetta ja meillä on täällä sokeria, kurkkua ja vesimeloneja ja legendan mukaan, jos tippaat kurkkuun... Hienoa. Noniin, ota alusta. Selvä. Ota. Tänään me testataan YouTubesta tuttua klassista puhua. Tänään me testaan No hei. Ootapa. Tänään me testaan klassikkoa. Voiko tämä oikeasti toimia? Kommentoikaa alas, ootteko itse testannut tämmöstä Jos kurkkuun lisää sokeria, niin sen pitäisi maistua vesimenolle. Nyt me laitetaan tämän kurkku tän... Mä kuulostan niin niinku AIlta. Niinku semmoiselta, että mä... Pitäis vaan puhua niinku ite puhuis. Laitetaan tämä... Ei mitään Kiitos kun katsoit tämän videon. Kiitos kun katsoit tämän videon. Muistakaa tilata kanavia ja tykätä videosta. Ja... Ota hetki. Nyt. Kiitos kun katsoit tämän videon. Muistakaa tilata ja tykätä videosta. Ja minä ja Kalle yritetään saada tänä kesänä 3000 tilaajaa, joten yrittäkää saada se 3000.